Ai, on se hyvä, että noi ei mennyt nauhalle. On se hyvä. On se hyvä. Ja ennen kaikkea se on muuten katsojien kannalta hyvä, että ne ei menneet nauhalle. Kyllä. Koska- Ja kuulijan kannalta. Joo, koska se oli se, että sä laitat käsidesiä hanuriin. Niin. Mä Mä laitoin niitä kankkuihin, en hanuriin. Siis se on ihan eri asia. Eikö kankut ole hanuri? Ei, kun hanuri on se keskiosa. Se on. Hei, tähän muuten liittyy yksi juttu, niin kun ruvetaan nauhoittaa. No niin. Tähän ei mene vielä nauhalle. Ei. Ja tää on tosi juttu. No. Jälleen kerran. No. 2007 jääkiekon MM-kisoissa Moskovassa oli uusi halli, johon oli rakennettu selostamo sinne niin kuin katsojien sekaan. Ja ne välit oli niin kapeat, että kun siihen piti laittaa, kato se niin sanottu pöytä, ei se ollut kapea silloin, kun siinä istuttiin, mutta kun siihen pantiin se pöytä, niin se muodostui niin kapeaksi, niin valehtelematta mä istuin 2,5 viikkoa sen muovituulin niin kuin siinä, kun piti pitää se muovituli pystyssä, niin mä istuin sen niin kuin reunalla, sen muovitulin reunalla, ja arvaa miten se ilmaantui, kun pääsi kotiin. No en halua tietää. No, mutta saat tietää kuitenkin. Mulla oli pärssii, oli kuin jäniksen suu. Eli normaalistihan tää viiva on niin kuin näin, niin mulla oli sekä näin että näin. Se panit vakioveikkauksen ristinainen. Joo, mä laitoin. Istaudit lapun päälle. Ihan oikeesti. Se on nimittäin pelimiehen merkki, kun pystyy istumaan 2,5 viikkoa muovitulin sillä, niin kuin sillä reunuksella. Eikö kukaan sanonut sulle turvasanaa? Ensimmäinen erä. Antero Mertaranta, minä olen Jaakko Saariluoma ja nyt lähtee ensimmäinen erä. Pum. Hyvä. Olympialaiset lähestyy ja nyt olisi kaikkein huono hetki urheilijoille sairastua vai mitä? Se on totta. Ja ne tekee kaikkensa. Suvi Minkkinen muun muassa, tästä on hetki aikaa, niin pyysi toimittajan laittamaan maskin päälle, kun haastatteli, jotta ei tulisi mitään nyt. Niin kuinka tavallista tämä on? Se on erittäin tavallista ja varsinkin kun puhutaan siis, nyt puhutaan talviurheilusta ja kestävyysurheilusta, se on todella tavallista, koska jos sun hengitystiet syystä tai toisesta viottuu ja sä sairastut, niin se on äärimmäisen pitkä prosessi, että sä kuntoudut siitä. Eli se on ihan vakava asia. Ja historian saatossahan on näitä tämmöisiä helppoja konsteja, on se, että ei kätellä tietenkään tai pidetään hanskat kädessä. Joo. Tämä maski on hyvä konsti. Ja totta kai yksi hyvä konsti on se, että ei anna lausuntoa ollenkaan. Jos joku kysyy jotakin, niin saat kipeä, mä sulle vitti puhua mitään. Niin kyllä, ja sittenhän nehän laittoi älyttömän usein ne hiihti ja kaikki, ja sitten laitetaan maski, kun annetaan sitä haastattelua itselleen. Joo. Itselleen myös. Joo, se on totta. Joo. Mutta on myös muitakin keinoja. Siis sä voit olla vaikka kuinka hyvässä kunnossa, eikö niin? Ja sitten kaikki romuttuu sillä, että sä saat, mutta miten kisakylässä? Sähän jo kohtaat vääjäämättä siellä ihmisiä niin kuin monella tasolla. Joo, no siellä kohtaa tietysti, mutta niin kuin jos mennäänkö syvään päähän heti? Mennään vaan. Niin tämähän tarkoittaa juuri sitä, että urheilijathan on ottanut tietysti käyttöön ensin ennen arvokisoja niin sen, että eristäydytään täysin, joka tarkoittaa sitä, että ei tyttöystäviä, ei poikaystäviä, ei mitään ystäviä, vaan ollaan niin kuin, siellä kaikessa rauhassa ilman minkälaisia kontakteja. Tähän tarkoittaa myöskin sitä, nyt mennään jo vaaralliselle alueelle, punaiselle alueelle, ei siis, ei intiimiä suhteita. Väitätkö, että siis joka isoissa kisoissa semmoinen määrä nuoria ihmisiä kokoontuu ja mitään ei tapahdu? Enhän mä nyt sitä väittänyt, mä puhuin ennen kisoja, koska niin. Nyt nimenomaan kun mennään itse kisatapahtumiin ja ennen kaikkea näihin arvokisoihin, niin siellähän lähtökohta on se nimenomaan, että kun tullaan kisakylään, niin sä saat tämmöisen niin sanotun packagein, jossa on muun muassa tarvittaisiin, se riippuu vähän siitä, että minkälainen niin kuin Selviytymispakkaus. Selvityspakkaus ja siellä on esimerkiksi niin kuin kymmenittäin vaikkapa kondoomeja. Ihan, koska tämä nimenomaan liittyy juuri se, että hekin ovat ihmisiä ja ajattele, kun se paine purkautuu sen suorituksen jälkeen. Tai mitä jopa painetta se tarkoittaa? No tarkoitan sitä nimenomaan sitä voimakasta painetta, mikä niin kuin elää tuossa lantion seudulla. Kyllä. Niin kun se purkautuu, niin sullahan tarvitsee olla niin kuin lääkkeet sitä varten. Eli siellä on ilman muuta siis nämä, tietysti nythän me voidaan puhua, sä lienet tässä isompi asiantuntija, että onko sillä eroa, jaetaanko se kondomipaketti talvella vai kesällä? Onko sulla tästä analyysiä? Ei mulla ole tästä analyysiä, mutta mä vaan mietin sitä edelleen, että mä tiedän että monet esimerkiksi Klebu, hyvänä kestävyysurheilijana, niin on selibaatissa ennen kisoja. Kyllä, tämä on ihan mutta sitä ei ole todistettu, että se auttaisi millään tavalla. Nyt sä oot ihan pointissa. Se ehkä ainoastaan rupeaa vituttamaan niin paljon, että mä hiidän niin kovaa, että mä pääsen äkkiä pukille. Se on totta, koska tämä liittyy nimittäin. Mä satuin, koska meillähän on tämmöinen niin sanottu keskusteluohjelma, jossa me myöskin syvennymme aiheisiin. Joo. Niin mä katsoin erään seksuaalineuvojan vinkkejä siitä, että hän kumoaa nimenomaan sen, että selibaatista olisi jotain hyötyä, joten me voidaan kertoa
kertoa Kläbulle, vielä kun William Poromaa ja Frida Karlsson oli yhdessä, nämä ruotsalaishiihtäjät, niin heillä oli myöskin tämmöinen tilanne, että he erottautuivat toisistaan. Voidaan kertoa Williamille ja Fridalle, olisi kannattanut olla vaan kimpassa, koska ei siitä ole mitään haittaa. Mä tiedän, mutta tiesit sä sen, että esimerkiksi Tokio, kesäolympialaiset 21 ja sitten Pariisi 24 olympialaiset, niin siellä oli sängyt rakennettu pahvista, jotta ne kestävät maksimissaan 200 kilon painon. Mutta tiedätkö muuten, miksi ne on rakennettu pahvista? Tiedän sen takia, että niihin ei pääse jörnimään. Ei, nyt saat jälleen hakoteilla, vaan on sen takia. Sä väität, että ne on ekologisia. Nimenomaan sitä, Joo. Mutta kyllä sä on ihan oikeassa, että se nimenomaan on juuri sitä, että jos ajatellaan, että siihen tulee niin kuin 95-kiloinen ponteva poika ja 62-kiloinen ponteva neito, niin se on vasta 150 kiloa. No niin on, ja sen se kestää helposti. No jos ne rupeaa oikein rykimään sinne, niin ei kestä. No, ei kestä. Mä oon vähän kuullut, että sullakin on sängyssä ollut betonisokkelit. Mutta kun mä nyt en ole välttämättä ihan asiantuntija kuitenkaan, niin kerro nyt siis, niin kuin, mikä ero sillä on, niin kun tehdään tosissaan ja mikä se on sitten, kun ei tehdä tosissaan? Ai mitä? No sitä jörnimistä. No jos sä teet sitä tosissaan, niin ei silloin väliä, että kestääkö sänky vai ei. Niin, mutta kuvaa nyt, mikä on sulle tosissaan? Onko se niin kuin... Nyt mä en ymmärrä kysymystä. En minäkään ymmärrä, mutta mä yritän siitä on kuitenkin 15 vuotta, kun mä oon viimeksi jörninyt, niin Ai, okei. Niin se tämäkin nyt tässä tunnustat kaikille. Tiedätkö kuka on Ruotsin kovin hiihtäjä, joka jörnii eniten? Se on Jörni Mugren. Joo. Onko se muuten muuttanut nimessä? Se oli aikanaan Torni Mugren. Niin on, mutta se muutti sitä niin kuin kisojen takia. Tämä muuten tiedoksi Jörnille. Mutta jos mennään edelleen niin kuin asiaan, niin esimerkiksi Usain Bolt, niin hän oli kuulemma aika viriili kaveri. Nyt mä voin tähän kertoa, ja tämä on nyt ihan oikeasti, tämä on taas sitä kuuluisaa totta. Joo. Mä oon ollut Timanttiliigan jossakin finaalivaiheessa, muun muassa Brysselissä esimerkiksi, niin mä olen todennut ja todistanut, niin kuin sanoit, että en ole siis todistanut itse sitä tapahtumaa, mutta mä oon todistanut sen, mitä se viriiliys tarkoittaa. Kun Bolt lähti seurueineen yöhön, niin siinä oli siis aika paljon porukkaa. Ja mä oon todistanut vierestä, kun mä katsoin, että kun hän niin kuin lähti tällä porukalla liikkeelle. Ja tämä tarinakin on taas tosi. No mitä siellä tapahtuu? No justhan mä sanoin sulle, että en mä tiedä, kun ei mua sinne kutsuttu. Ja se Boltti katsoi heti, että no joku suomalainen jääkarhu, niin mitä mä sinne semmoista kaveria kutsun. Mutta voin vakuuttaa, että se seura, joka hänen kanssaan oli siellä, niin oliko tämä sun sana viriili? Mikä se oli? Oliko se viriili? Viriili, joo. Se on varmaan sulle vieras nyt. Ei, vaan se nimenomaan, he näyttivät hyvin viriililtä. Joo. Siis sekä Bolt että myöskin nämä neidot. Ja joo. Boltillahan niin tämä juoksuhan perustui myöskin tähän valtavaan niin kuin, voisiko sanoa vaihteluväliin, jos sanotaan nyt näin, kun hän juoksi. Niin tässä oli myöskin nähtävissä tämä vaihteluväli tässä porukassa. Okei, mä ymmärrän, mitä sä tarkoitat. Et ymmärrä, mutta... Hän vaihtoi siis kuin paitaa. No, Juha Mieto sanoi just Helsingin Sanomissa oli juttu, että Innsbruck 76, eikö niin? Kyllä. Sä olit silloin 42 muistaakseni. Mä olin silloin 38. 38, okei. Niin Juha Mieto kiistää, että olisi harrastettu niin sanottua olympiaseksiä. No se on siis tietysti, jos me mennään näin syville vesille, niin tässä saattaa olla piiru totuutta sen takia, että sä tiedät, että Mietaahan on ollut, niin kuin Mietaalla oli vain yksi nainen ja kun hänen vaimonsa menehtyi hyvin nuorena, niin hän on ainakin päällisin puolin ollut siis niin kuin poikamiehenä, mutta se perustuu myöskin siihen, että aikanaan oli käytössä tämmöinen niin sanottu Jerismaja pohjoisessa, jossa esimerkiksi Mieto kävi, se lukittautui sinne Jerismajaan ja harjoitteli siellä itsekseen ja muuta. Totta kai niin kuin pahatkilet kertoo myöskin sitä, että kun Jerismäellä oli vieraita, niin silloin vedettiin niin kuin verhot eteen. En mä tiedä miksi, mutta näin ne väitti. Joo. Mutta tämä Mietaan tarina, mä en usko sitä tietenkään, koska niin kuin sanottu itsekin kisoissa todistaneena, niin kun ihmiset ovat tekemisissä toistensa kanssa, niin sanotaanko näin, tilaisuus tekee varkaan syyttämättä ketään. Kyllä, mutta se oli huvittavaa, että siinä jutussa kerrottiin, että silloin ei näytetty edes mitään niin kuin, fyysisesti tai erottisesti kiihottavaa materiaalia. Silloin katsottiin vaan bondeja. Niin ne katsoi vaan, ne kaikki James Bondit näytetty. Kyllä, ja sitten pikkukakkosta pikkusen siihen sekaan. Joo. Mutta se on ihan totta, tämä on ihan totta, mutta ajat ovat... Ajat ovat muuttuneet. Ajat ovat muuttuneet, mä tiedän. Mutta mennään tähän, mistä tämä lähti. Jos sä oot valmistautunut kisoihin, sä oot älyttömän hyvässä kunnossa. Olympialaiset tulee näin. Ja sit sä menet sinne kisakylään ja sua alkaa niin kuin, että
pitäisikö vähän näin. Niin siinähän on myös äärimmäisen suuri riski sairastua ja silti sitä tapahtuu. Mä kysyn hitaammin. Kysy. Ota niin kuin Uuno Turhapurossa, kun se tosiaan tämä toimittajahan sanoi Tuuralle, että kun tuli niin nopeasti tuo kysymys, voin kysyä myös hitaammin. Niin tarkoitan sitä, että kuinka paljon siellä oikeasti sitä tapahtuu. Sä oot pyörinyt Kisakylässä, niin sano nyt. Kaikkien on helppo sanoa julkisuuteen, että ei me siellä mitään ja muuta tällaista, mutta mä veikkaan, että siellä on aikamoista meininkiä. Totta kai siellä tapahtuu. Se nyt on ihan selvä. Ja tietysti niin kuin ei tämä ole ketään osoittanut, mutta onhan monet urheilijat sen kertonut, että totta kai siellä tapahtuu. Siellähän on suorastaan bakkanaaleja, kun omat lait on suoritettu. Kuka kiipeilee vesiränniä pitkiä, kuka muu, että pääsee niin kuin, voisiko sanoa, tilaisuus tekee jälleen varkaan, että tapahtuu varmasti. Onko ne kiellettyjä? Mä kirjoitin tänne ylös, tässä oli hauska juttu, että vuoden 2014 jalkapallon MM-kisoissa niin kirjoitettiin, että Nigerian pelaajat sai harrastaa seksiä, mutta vaan omien vaimojensa kanssa. Sitten tämä oli yllätys. Joo, ranskalaiset eivät saaneet harrastaa seksiä koko yötä. Ja Brasilian pelaajilta kiellettiin niin sanottu akrobaattinen seksi. Nämähän on ihan siis legendaarisia kommentteja. Tässä sä näet sen kulttuurieron myöskin. Mulla muuten tulee tästä Nigeriasta yksi juttu mieleen. Mutta mikä on akrobaattinen seksi? No jos sä nyt taas, kato nyt vähän keneltä kysyt. Niin. Kato mieluummin itse peiliin ja mieti sitä uudelleen. Mutta tiesit sä muuten sitä, että Riossa 2016, palataan näihin varmuuskumeihin, niin jaettiin 450 000 kondomia. Tämä on fakta. Se tarkoittaa 40 kondomia per urheilija. Että kyllä ne aika paljon niin on ajatellut, että siellä tapahtuu. On, ja mähän sanoin sulle jo alun perin, kun sä et taas niin kuin huomaat, että sä et kuuntele, niin mähän sanoin jo alun perin sulle, että siinä on, niitä jaetaan siis kymmenittäin per urheilija. Ja sitten tietysti niin kuin, mä mietin taas tätä sanaa viriili, eli viriliteetistä niin kuin johtuen, niin joku käyttää niitä 2, joku ei käytä yhtään, joku lainaa kaverilta ja käyttää 65. Joo. Mutta kauan olympialaiset kestää 2 viikkoa? No 2,5 viikkoa. 2,5 viikkoa. Valmistautumisen sinne päivineen vähän enemmän, ja 40 kondomia 8 viikoksi. Niin kuin, mä luulen, että me ei saataisi 2 vuodessakaan niitä kulua. 20 vuodessa, jos ollaan ihan tarkkoja. Mutta edelleen siihen liittyy tämä illuusio, jonka mä yritin äsken myöskin murjoa tämän seksuaalineuvojan ohjeen takia. Ja. Eli edelleen osa urheilijoista ajattelee niin kuin näin. Kyllä. Ja tosiaan niin kuin viittasit jalkapalloon, niin siellä on useita tämmöisiä esimerkkejä, että kato, sehän on pitkä prosessi, se on kuukauden reissu. Edelleen ajattelee sitä, että se suoritus niin kuin paranee, jos sä pidättäydyt niin kuin intiimistä suhteista. Ja nyt se on tässä niin kuin moneen kertaan todettu. Ei pidä paikkaansa. Eihän se pidäkään, ja mehän ollaan tässä varsinaisia asiantuntijoita. Niin. Mähän on lääketieteen ja kirurgian ja gynekologian tohtori. Niin varmaan jostain itäisestä Leningradin yliopistosta. Ja nimi on? Nikolai Kopeloi. Näin mä arvasin, joo. Ja kun mä mietin sitä, että me on molemmat kuitenkin oltu 2 vuotta selibaatissa, että kun alettiin tekemään tätä podcastia, tämä ei tästä parane, niin Joo, se on muuten totta. Ja hyvä, kun sä nyt rohkeasti julistit tämän, koska me on nimenomaan siis, me ei ole tarvittu hermokerrosta eikä mitään muuta, vaan me ollaan paalutettu asia, että nyt kun tehdään kunnolla, niin se on minimissään 2 vuotta. Ja lopputulema on sitten ihan sama, vaikka olisi menty tuolla niin kuin 450 000 kondomia mukana. On se aika paljon. Se on niin paljon, hei. Se on siinä meni eka kasa se on. Siinä meni eka erä. Toinen erä. Antsa, ootko valmis? Jälleen kerran. Toinen erä. Tahdon. Toinen erä lähtee nyt. Historia on tämän erän teema ja historiallinen tapahtuma on mikä vaan. Ja nyt puhutaan vuodesta 1993. Stuttgartin MM-kisat. Seppo Räty. Olin paikalla. Olit paikalla? Olin myöskin siellä paikalla. Joo, ei päässyt keihään finaaliin. Totta. Ja eikö siellä tullut tämä legendaarinen lause, että Mersu on paska-auto? Varmaan se tuli sielläkin, mutta se lähti niin kuin liikkeelle, jos mennään tähän tilanteeseen. Se lähti ensinnäkin siitä, että kun Seppo ei päässyt karsinasta pois, niin se oli eräs Ylen toimittaja, joka oli siellä karsinassa, yritti saada Sepolta haastattelua. Se oli hyvä kuulla. Seppo! Niin Seppo sitten juoksee pakoon siis maantien laitaa. Joo, se tuli myöhemmin. Se oli Stadikalla tämä. Okay. Mutta sitten pantiin asialle, nyt voin sanoa nimen, koska Bubi on legendaarinen. Erik Wallenius. Kyllä, jonka kanssa on tehtiin vuosikausia yhdessä töitä. Niin pantiin Bubi asialle
Ja Bubilla oli vielä semmoinen mikki, missä oli se piuha. Joo. Ja Bubi sitten juoksi Sepon perässä tienlaitaa pitkin ja saikin Sepolta sitten kerjättyä tämän haastattelun. Mutta niin kuin sanottu, että tosiaan se lähti siitä liikkeelle, että se käveli siellä Stadikallahan on se karsina, missä aina haastatellaan. Joo. Ja se käveli vaan siitä erään toimittajan ohi, vaikka hän niin kauniisti kirkui hänen peräänsä. Joo, mutta Seppo on siis kaikilla mittarilla, Seppo on pelimies. Että aikanaan, kun se otti arvokisamitalin, niin otetaan nyt vaikka esimerkki, ja se tuli Kinnusen Kimmon kanssa siihen haastattelupisteeseen, ja haastatteli meni kysymään siltä, että no et lähde kuitenkaan kunniakerrossa. No en perkele lähde, jos ei ole pakko. Seppo on niin kuin ihan oikeasti, vielä mä haluan Seppoa niin kuin silleen paineistaa, koska muut lähti etelään leirille, niin Seppo reenaa 3 metrin hangessa Tohmajärvellä, missä on vaan semmoinen kumimatto vedetty siihen. Ja keppi lentää siis niin pitkälle. Tosi siinä meni sitten lääkettäkin pikkusen, eli lääkkeellä mä viittaan siihen, että Seppohan sillä oli aina joku paikka romuna. Joo, ei se tekniikka oli, jos Zelenskiin vertaa esimerkiksi, niin ei Zelenskiin kuin No kyllä sä voit verrata vaikka en mä nyt Zelenskiin vertaa. Nyt täytyy sanoa kyllä. Koska mun mielestä hän ei heitä keihästä. Joo, ja nyt täytyy sanoa ihan suoraan. Tai sitten kun ammukset loppuu, niin hän heittää varmaan keihästä. Jaakko, haluatko ottaa uudestaan tämä pätkä, koska sä tarkoitit Zelensniä. Zelensniä, niinhän mä sanoin. No niin, kuulit se väärin? Kuulin. Herranjestas. No niin, mutta kuitenkin. Zelensni, jos vertaa hänen tekniikkaan. Joo, niin eroaa, koska Seppo heitti sillä kuuluisalla voimalla. Niin, kyllä. Se oli oikeasti niin kuin vahva. Mutta vaikea haastateltava. Mä muistan sen klipin, tai siis sen pätkän, kun se 93 haastatteli Bubi sitä, niin Bubikin joutui juoksemaan melko pitkän matkaa. Että mä en tiedä, aika pitkä letku niillä oli siinä mikissä, koska Joo, kato, mietin. Nyt yleisöllä oli kuitenkin äänimiehiä, oli silloin pilvin pimein, niin letkua pantiin. Tämä oli vähän kuin aikanaan Haapajärvi VPK, niin me oli 25 metriä vanhaa käytettyä letkua. Onko Seppo vaikeimpia haastateltavia? Siis sanotaan hekumallisempia sen takia juuri, että Sepollahan on niinku tämä. Seppo ei välittänyt mitään. Niin nimenomaan. Siis ja mä niin kuin omalla tavallaan arvostan urheilijaa siinä älyttömän paljon, että Seppo oli oman tiensä kulkija. Se antoi haastattelua silloin, kun huvitti ja totta kai se oli paljon peliä. Tähän liittyy sitten tämä lyhyenä anekdoottina tämä toinen ääripää, jossa eräs Yleisradion toimittaja haastatteli Tommi Evilää aikanaan 2009 MM-kisoissa, yleisurheilu MM-kisoissa ja siitähän syntyi semmoinen tilanne, että Evilähän kyykytti toimittajaa siinä. Eli oli sitä mieltä, että sä puhut ihan pehveitä, levottomia. Tommi putosi finaalista, hyppäsi 8-1 muuten. Ja väitti, että hän on finaalissa vai? Ei väittänyt, vaan tämä toimittaja yritti koko ajan, no miten se nyt, kun ei oikein. Ja Tommi yritti selittää hänelle, että kun hän oli niin kuin tilastoissakin 14 ja nyt hän oli 15, eikö tämä nyt suunnilleen mennyt niin kuin kohdalla. Ja se jankutti. Se lopputulema on tässä parempi. Eli jos mietit aina, että toimittajat saa niin paljon kuin haluavat vetää urheilijoita poikittaisella. Joo. Niin se ensimmäisen kerran, kun urheilija vetää toimittajaa poikittaisella, niin urheilutoimittajan liitto jopa niin kuin heräsi siihen, että ei tällä tavalla voi toimittajaa kohdella. Oikeesti? No herätys nyt. Että Seppo liittyy tähän samaan asiaan sillä tavalla, että jos sulla on jotain sanottavaa, niin mä arvostan tuommoista urheilijaa, joka sanoo, eikä sun tarvitse aina sanoa, että no niin, parhaani tein ja sai siinä hyvän syötön ja vedin kiekon yläkulmaan. Joo, kiitos vaan. Ei riittänyt muuhun. Ei riittänyt muuhun. Sepolla on hieno lause, kun puhuttiin henkisestä valmennuksesta. Niin Seppo sanoi jossain, että henkinen valmennus, että kun menee veneellä keskelle järveä ja vetää litran koskenkorvaa, niin siinä on henkistä valmennusta ihan tarpeeksi. On, ja sitten kun mennään vielä Tohmajärven urheilutalolle nostaa 250 kiloa rinnalle, niin siinä on henkistä valmennusta. Joo, ja sitten se sanoi, että en mä mitään venyttelyä tarvii. Mä paan 200 kiloa tankoja ja käyn kerran kyykyssä, niin siinä venyy. Kyllä, ja paukkuu myös. Kyllä. Ei mikään ihme, että kinesioteippiä meni. Mutta tämä on niinku tämä haastattelu, tavallaan tämä haastatteluhan on, se on niin ihana asia, koska siinä saattaa tulla mitä tahansa eteen. Otetaan esimerkiksi vaikka lyhyesti Barcelona. Joo. 92 olympiakisat. Tai niin kuin se sanotaan Barcelona. Joo, se on Barcelona. Joo. Yritäs kerran. Barcelona. Ei vaan Barcelona. Barcelona. Joo. Niin silloinhan
Seipäässä silloiset IVYn hyppäjät, siellä oli silloin tämä itsenäisten valtioiden yhtiö, sanotaan yhtiö, kun sä kerran sanoit äsken Zelenski, niin mä sanon yhtiö. En mä sanonut Zelenski. Et sanonutkaan. Ne otti kaksoisvoiton ja siellä oli eräs haastattelija, joka niin kuin näytti, että tuu tänne voittajahaastatteluun, niin se tuli siihen hetkeksi aikaa ja rupatteli vähän sanoa vaan sille niin kuin Mairia katse huulillaan, että se muuten voittaja meni jo tuolla, mä olin 2. Et kyllä Väärää henkilöä. Kyllä näitä tulee ja saanko kertoa vielä yhden anekdootin omalta vaatimattomalta uraltani. Ehdottomasti. Samoissa kisoissa muuten Stuttgartissa 93, niin halusin haastatella Werner Küntöriä, sveitsiläistä kuulantyöntäjää, alkukielellä saksaksi. Ei mielettömät pohjustukset ja homma toimi kuin tauti. Seuraavana päivänä tuottaja sanoi mulle, että Antsa, tuuppas käymään meidän täällä huoneessa, että mulla on tässä sulla asiaa. Ja se sanoi mulle, että susta on tehty valitus, ne oli mun ensimmäiset arvokisat siis yleisulussa, susta on tehty valitus Ylen hallintoneuvostoon. Mä ajattelin, että okei, no tämähän on kiva. Arvaa, mistä se johtuu. Siitä, että sä puhut saksaa. No voisi olla siitäkin, koska se on paska maa. Mutta ei se johtunut siitä, vaan se johtui siitä, että sulla on tommonen kulahtanut Rangersin paita, niin mulla oli uusi siisti USA basketball-paita päällä. Niin tää joku kommunisti pääluottamusmies siellä Ylessä oli niin kuin raportoinut, että miten täällä tämmöisillä paidoilla voidaan haastatteluja tehdä. Mieti ihan oikeasti. Mutta sen sijaan tarina esimerkiksi kertoo, nämä on näitä tietysti vaarallisia HTT:n tietoja, mutta tarina kertoo esimerkiksi semmoista, että oli... Mikä on HTT? No hevosmiesten tietotoimisto. niin tarina kertoo, että oli niinku peli, jossa joukkueet pelasivat niinku ensimmäisen jakson jalkapalloa ja peli oli 1-0. Joo. Niin joku oli sitten huomannut sanoa tälle selostajalle, että sä oot selostanut ne joukkueet väärinpäin. Eli tavallaan sä et ole tiennyt kumpi on kumpi, niin arvaa miten hän ratkaisi sen. Hän ratkaisi se niin, että kun alkoi toinen puoli, hän sanoi, että jaha, vaikuttaa siltä, että joukkueet ovat vaihtaneet pelipaitoja. Nerokasta. Eikö ole nerokas temppu? Mutta se on kieltämättä se on niinku tosi nolo tilanne. Me tehtiin sellaista ohjelmaa aikanaan kuin Huuma telkkarin ja sitten siellä meillä oli vieraana Helmut Lotti, laulaja. Ihan oikeasti? Oikeasti oli vieraana. Helmut Lotti, siis kuuluisa laulaja. Mutta mä jostain syystä musiikkigenre ei ollut musiikkigenre, niin mulla ei ollut hajukaan, minkä näköinen on Helmut Lotti. Niin sitten kun ne tuli sinne studiolle, niin mä katsoin, että tossa on Helmut Lotti, koska se oli niin kuin siisteiten pukeutunut niistä. Ja mä menin juttelemaan sen kanssa, juttelin pitkät pätkät, kunnes pikkuhiljaa käy ilmi, että tämä kaveri ei ole ollenkaan Helmut Lotti. Mä esittelin itseni ohjelman hostina ja näin, ja sitten sanoin, että sit, when you come and sing, sitten se katsomaan, niin kuin lopuksi me päästiin, mä olin pitkään aikaa jutellut näin Helmuttina, niin sit when you come and sing, we will say it from there, ja sitten se katsomaan tosi pitkään ja sanoi, että I'm not singing. Mutta tiedätkö mikä on hauska? Saanko kertoa tämän vielä? Mooses. Samassa ohjelmassa meillä oli vieraana, se on yksi kuuluisimpia henkilöitä, jonka mä oon tavannut, oli Julio Iglesias. Muistatko vanha legendaarinen laulaja? Joo. Niin mulle tuli semmoinen sketsi siihen alkuun mieleen, että tehtäisiin semmoinen sketsi, missä Julio Iglesias näyttelisi. Ja se olisi niinku Romeo ja Julio. Se sketsi. Ja sitten mä tajusin puolessa välissä, kun mä selitän tätä Juliolle tätä ideaa, että tää ei tule ikinä mene läpi, koska iloisiin silmiin tulee pikkuhiljaa semmoinen niin kuin pikkusen viileä katse ja sanoo, että maybe I just sing. Ja sitten vielä tähän kauniiksi lopuksi mä voisin kertoa niin omalta puoleltani. Ajattele, kun mä aikanaan pääsin haastattelemaan Gijolinaa. Siis hän oli silloin todella kovassa maineessa. Mitä sä tykkäsit hänen elokuvista? No mä en silloin saanut katsoa, kun mä olin alle 18 silloin. En saanut katsoa. Mä olin selibaatissa, kun oli kisat tulossa. Mä olin taas alle 18. Mutta se liittyi siihen, että mä pyysin eräältä toimittajalta apua, että tee mulle 10 kysymystä italiaksi. Joo. Ja mä päätin, että mä puhun Gitolinan kanssa pelkkää italiaa siinä ohjelmassa. Ja tilanne meni tuolla niin, että mä puhuin italiaa koko ajan. Hän vastasi mulle italiaksi. Mä en ymmärtänyt hevon paskaa siitä, mutta se näytti mielettömän hienolta, kun se tekstitettiin. Kaikki nauraa, räkätti. Atero! Grazie! Se oli niinku ihan mieletöntä. Pizza margarita! Eikö se oli ihan mieletöntä? Ja ne kaikki kysymykset oli ihan oikeita kysymyksiä. Ja hän vastasi niihin. Niin kato, kyllä näitä tämmöisiä ihania niinku
muistoja on paljon. Mutta sä et tarttunut hänen vastauksiinsa jostain syystä kiinni, vaan sä menit kuin junaraiteella. Se meni pikkusen niin kuin tavallaan, hän puhui ehkä liian, hän puhui sillä, mä sanoisin, että hän puhui niin kuin Pohjois-Italian murteella, ja mä ymmärrän enemmän niin kuin tätä niin kuin Palermoa. Niin, sardinialaista. Ehkä jo enemmän, joo. Molto bene. Molto bene, eli paljon jalkoja. Mä selitän myöhemmin. Oho, erä loppu tähän. 3. erä. Antero Mertaranta, 3. erä. Täällä ollaan. Hyvä. 3. erä lähtee nyt. Jalat on ihan Hyvä. tosi freisit jalat vielä. 3. erä, jalat. Nyt otsakkeita. Mä luen ensimmäisen otsakkeen tästä, jonka mä löysin. Kerropa, mitä on tapahtunut. Näin tää on uutisoitu. Juha Mietoa ei näkynyt missään. Sitten tuli dramaattinen tieto. Mitä on tapahtunut? Mä oon niin kuin silleen hirveästi potuttaa, niin kuin, koska mä tiedän tämän jutun. Ai sä tiedät tämän jutun? Mä tiedän tämän jutun. Eikö se ole hienosti otsikoitu? Se on hienosti otsikoitu. Mä tiedän tämän jutun. Joo. Mutta niin haluatko että mä vastaan sen oikeasti, koska mä tiedän tämän. No vastaa kerrankin päästään nopeasti. Niin, kyllä. Ei me jäädä tähän makoilemaan. Ei jäädäkään, koska kerrankin mä vastaan oikein ja suoraan. Joo. Se perustuu siihen, että Mieta lähti Kurikasta autolla liikkeelle. Mukanaan Pertti Ukkola. Hän otti Pertin Tampereelta mukaan. Joo. Ja auto kosahti. Joo. Ja tosiaan tämä oli se uutisen sisältö on se, että he joutuivat siis jumalata lennosta vaihtamaan autoa ja myöhästyivät tilaisuudesta. Olenko oikeassa, veliseni? Kyllä olet. Tämä oli se dramaattinen juttu, että auto, joka oli Mercedes-Benz. ja taisi olla muuten vielä, oliko vielä hybridi? Oli kyllä. Joo. Ja Juha Mieto käytti tällaista vanhaa 70-lukulaista ilmaista, että Mercedes-Benz, perseelle lens. Mutta mihin autoa vaihtoivat? Sitä mä en tiedä. Mä tiedän senkin, mutta se ei ole vielä meille sponsorina, niin ei mä viiti sanoa sen auton nimeä. Joo, että jos haluaa sponsoriksi, niin sitten se sanotaan jossain jaksossa. Niin, no voin se sanoa nytkin. No. Audi, okei. Hyvä, mutta tämä oli ihan oikein. No niin oli, ja hei. Se oli dramaattista, auto ei lähtenyt käyntiin. Kyllä, mutta nyt tulee dramaattista. Ja usko pois, tää liittyy, meillähän on tämmönen, eikö tää joku urheiluviihdepaketti kuitenkin ymmärtääkseni? Näin sitä markkinoidaan. No niin, nyt tulee sitten mun ensimmäinen. No niin. Dolly Partonin paidan alla on salaisuus, jonka vain harvat ovat nähneet. Totta se on. Siis oletko nähnyt Dolly Partonin? Kuvia. Olen. No oletko nähnyt? Niin. Mistä sä tiedät, vaikka olisit nähnyt livenä? Niin, mä en, mutta siis salaisuus vai salaisuudet? Jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Ymmärrän. Se on yksikössä, salaisuus. Okei, se voi olla myöskin salaisuudet, mutta tämä otsikko oli salaisuus. Mutta salaisuus, niin silloin se ei viittaa niihin, jotka kaikki tietää. Onko siellä Dolly Partonin paidan alla on salaisuus, jonka kaikki tietää? Ei, vaan jonka vain harvat ovat nähneet. Onko sulla siis otan ne kuulokojeet pois korvista. Mitä? Nyt en oikein ymmärrä. Vain harvat ovat nähneet. Salaisuus, jonka vain harvat ovat nähneet. Onko siellä joku tatuointi? Dolly Partonilla. Mä veikkaan, että siellä on joku tatuointi. Tämä on mun veikkaus. Se on erittäin hyvä veikkaus. Ja vielä täsmennettynä, hänellä on siis tiettävästi käsivarsissa tatuointeja ja sen takia hän esiintyy muuten aina pitkähihaisessa paidassa. Se on totta. Ja mun piti ihan varmistaa se. Mä katsoin se muutaman keikkataltioinnin ihan lyhyesti vaan, niin se on totta, että hän esiintyy niissä. Ja se, jos nyt kysyt, että miten Dolly Parton liittyy niin kuin urheiluviihteeseen, niin se on musta ihan päiväselvää. Se tiedätkö miten? Hän on kuitenkin niin kuin tämmöinen sananmukaisesti, niin kuin hän on itse todennut, että hän on tämmöinen fitnessurheilija. Hänen roppaansa on käsitelty aika voimakkaasti. Kyllä, se liittyy siinä mielessä urheiluun. Ja se liittyy myös siten, että Dolly Partonin kuvia ei näytetä olympialaisissa selibaatissa oleville urheilijoille. Ei varmasti näytetä. Hyvä, seuraava otsake. Mutta hieno uutisointi. Toi otsake viittaisi johonkin ihan muuhun. Niin, nimenomaan. Okay. Mutta huomasin, että mä oon niin ilahtunut niinku siitä, että sä niinku analyyttisesti huomasit heti, etkä mennyt niinku tähän helpoimpaan miinaan, vaan sä lähestyit asiaa niin kuin sivistynyt mies lähestyy. Kyllä. Katsotaan, miten sä lähestyt tätä. No niin, koitapa lähestyä tätä, Antero, niin kuin sivistynyt mies. No niin. Tämmönen otsake. Naisen ääntely kesken tennisottelun oli liikaa. Mitä tapahtui? Mihin tää viittaa, tää otsake, joka on näin laitettu? No tää nyt siis nopeasti, mulla on niinku arvio siitä, että mihin tää voisi liittyä.
Saanko mä taas vastata niinku suoraan? Koska tämä niinku osoittaa mun mielettömän laajaa niinku urheilutietämystä. Kyllä, mieluiten niin osoita sitä, No mä osoitan koska se on sitä nyt jäänyt vähän vajaaksi. Se liittyy nimenomaan siihen, että meillä on tennispelaajien joukossa niin kuin useita sellaisia pelaajia, jotka ähkii mielettömästi, kun ne lyö. Joo. Eli toisin sanoen tämä nyt liittyy siihen meidän ensimmäisen aiheeseen, myöskin tähän makuukamariaiheeseen silleen, että ja kun tätä kuuntelee 3,5 tuntia, niin mä voisin kuvitella, että siinä rupeaa niinku kaverilla jo pikkusen niinku... Mä oon pahoillani, Antero, mutta nyt nuo äänet kuulosti siltä, kun kuuluu äsken, kun sä kävit saniteettitiloissa. No niin, mutta se oli edellisessä jaksossa tämä Montezuma. Mutta olenko jäljillä? Olet täysin jäljellä. Australian avoimissa Arja Sabalenka, maailmanlistan 1 tällä hetkellä, niin päästi liian kovia ääniä lyödessään. Ja tuomari joutui huomauttamaan siitä hänelle. Ja hän ei itse ollut samaa mieltä tuomarin kanssa. Mutta jotkuthan, Kurnikovaa esimerkiksi oli kuuluisa siitä ennen aikanaan, että hän ihan tahallaan ärsytti vastustajia päästämällä niin kuin tämmöisiä ääniä. Niin koita nyt pelata siinä. Ei kun tätä mä tarkoitan juuri, siksi mä sanoinkin, että ajattele, kun peli voi kestää 3 tuntia, Joo. jopa ylikin. Joo. Niin mieti vaikka himassa. Niin. Jos sulla olisi niin kuin emäntä vaikka keittiössä. Joo. Ja sä olisit itse makuuhuoneessa tekemässä hommia. Joo. Jos sieltä 3,5 tuntia koulussa, niin kyllä, siis mä lähtisin jo 5. töytäyksen jälkeen pihalle. Kyllä, mutta tennishän pitää lyödä rennosti ja sun pitää päästää ilmatulos siinä. Ja mä ymmärrän sen, mutta silloin kun se tehdään, siis jopa ATP:ssä pelaavat miehet on ruvennut tekemään sitä niin, että ne päästää sen, mutta aika lailla myöhässä. Sillä lailla, että kun he ovat lyöneet ja just ennen kuin toinen on lyömässä, niin silloin tulee Ja tähän joka liittyy, varmasti häiritsee. Joo, ja tähän liittyy vielä tämä lääketieteellinen totuus, joka on myöskin todettu, ja tämä tarinahan on taas tosi. Eli osan tennispelaajien kurkunpään tulehduksethan on lisääntynyt. Onko näin? On. Ja syynä pidetään nimenomaan tätä. Äkillistä. Eli tulee tätä tämmöistä, niin kuin tuossa ihan kurkun päällä kun sehän pitää tulla palleasta. Niin. Että ajattele, jos se vielä mölisisi palleasta. Niin. Mieti hei, niin se Mut Wimbledonissa kato niin pääkentällä ja finaalissa, niin siellähän on jo pelkästään kuninkaallinen katsomokin olisi ihan jo, voisiko sanoa, sekaisin. Se käytetään sanaa sekaisin. Kyllä. Onko muita lajeja, missä ähkitään? Mutta tuleeko mieleen? Jos ei puhuta niinku yksittäistä keihääheittoa tai kuulaa. Ei, no ei siis paini on varmaan aika hyvä. No ehkä painis on enemmän kuitenkin. Tämä on muuten hyvä tarina. Tiesitkö muuten, että painijat piereskelee ihan järjettömästi? Nimenomaan, mä olin siihen tulossa, mutta kun sä menet taas tuohon alatyyliin, niin mä kerron sulle paremman tarinan tästä painista. Ja se liittyy ei siihen, ei alatyyli. Ei olekaan. Niin. Mutta nyt tulee ylätyyliä. No niin. Se liittyy siihen, että mä esimerkiksi tiedän yhden suomalaisen painijan, joka tuli aina matolle haisemalla aivan jumalattomasti hieltä. Siis ihan saatana hiki haisi. Ja se on mieletön lääke siis vastustajalle. Se on mieletön lääke vastustajalle. Niin kun sä et oikein voi tarttua tohon. Niin, siis kyllähän totta kai eihän sen tarvitse katsoa kuin vanhoja Reinikaisia, niin kyllähän Reinikainen kertoo aikanaan saunassa sen kuuluisan vitsin, kun hän niin kun meni tämän painimatolle sen yhden kaverinsa kanssa, niin sehän ratkesi nimenomaan sillä, että hän päästi niin kuin sellaisen pöläytyksen, että tämä ote irtosi. Eli viittaa tällä nyt tähän sun mainitsemaasi. Sanotaan, että se on niin, se on hauska sana, ha, pieru. Niin, mutta jos mä puristaisin sua nyt täysiä mahasta, niin mä veikkaan, että sieltä tulisi, no mutta sieltä voisi tulla jotain muutakin. Sä oot kuitenkin sen ikäinen. Joo, älä nyt viitti tätä nyt ikäkysymyksessä laittaa kuitenkaan. Sama se on, Varren kanssa se tulee sullakin siellä. Et ihan turhaa niin kuin yrittää. Näytteellä. Voidaanko mennä eteenpäin jo vihdoinkin, vai haluatko vielä syyllistää mua jostain? En halua syyllistää sua mistään. Rupesin vaan miettimään sitä, että kuvittelee joku, jos on sama ähkimistä jossain kurlingissa, kun ne harjaa silleen. Mennään eteenpäin. Kyllä täytyy sanoa, että pitkä on aika. No niin, hei. No niin, tässä tulee mun toinen. Carolina Klüft, kaksoispiste, intiimi paljastus suorassa lähetyksessä. Mitäs siihen sanot, veliseni? Niin, se tähän viittaa taas siihen, joka tulisi ensimmäisenä mieleen. Mutta mä veikkaan, että kun se luokitellaan intiimiksi paljastukseksi, niin hän ei tietenkään ole niin kuin visuaalisesti paljastanut mitään, jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Mä veikkaan, minkä takia sä muuten aina sanot, jos ymmärrät, mitä tarkoitan? No Luulet sä
Perkele, että mun ymmärryksessä on jotain vikaa. En, mutta mä en ole noin tyhjää katsetta nähnyt pitkään aikaan. No se johtuu tosiaan muista asioista. Se johtuu niistä sienistä. No niin, sori, jatka vaan. Mistä sä löydät sieniä tähän aikaan vuodesta? Itehän mainostit, että mä syön sieniä. No niin, jatka. Brother. Joo. Mä veikkaan, että... Ventaa vähän, ei, ota vähän. Joo. No ei ole ihme. No niin. Ei ole ihme. No niin, nyt se lähti. No niin. Nyt se lähti, eikä käsidesistä. No niin. No niin. Mä veikkaan, että tässä on kysymys siitä, että hän on kertonut elämästään jonkun semmoisen asian, että tämä viittaa tämä otsake johonkin, että hän on näyttänyt jotain, mutta hän on varmaan kertonut, että hänellä on uusi parisuhde tai jotain. Sä oot, Jaska, niin kuin omalla tavallaan jäljellä, mutta totuus on siis tämä. Hän oli siis Ruotsin urheilukaalassa juontamassa, hieno seitsemänottelija, loistava urheilija aikanaan. Joo. Mutta se oleellinen kysymys on se, että hän tuli siinä niin kuin maininneeksi sen, että hän on ollut siis pitkästi toistakymmentä vuotta parisuhteessa, mutta se intiimipaljastus on se, että hän on nyt sinkku. Ahaa, siis tämä oli käänteinen. Tämä oli käänteinen. Hän on siis single. Joo, ei sulla hänen numeroa. On. Okei. Ja useitakin. Hyvä. Lopetetaanko tämä tähän nyt? No kyllä musta niin viimeistään nyt kannattaisi lopettaa. Joo, hyvä. Mutta tämä oli se. Mutta hieno otsake taas. No Mennään niin, eteenpäin. no sen takia se oli valittukin se. Mä olin vaan yllättynyt, että se oli niin. Mä olin niin yllättynyt, että se oli niin hieno. Nyt Antsa keskity. Tuleeko vielä joku otsake? Nyt tulee yksi vielä. Niin. No niin, kuuntele. Tämmönen oli. Teemu Selänne varoittaa tyttärensä kosiskelijoita somessa. Teemu Selänne löi vaatimukset pöytään. Mitähän veikkaat, että nämä vaatimukset on? No mä vastaan Siinä tähän oli nyt. alla kuva tyttärestä tennismailla ja tennispallon Mä kanssa. vastaan tähän lyhyesti silleen, koska en vitsi kuluttaa meidän kallista aikaa ja kaikkien muiden kallista aikaa. Mä vastaan lyhyesti tähän lainaamalla kuuluisaa näyttelijää Sean Pennyä. Kun hän kertoi aikanaan, että hänen tyttärensä boyfriendi oli tullut hakemaan tätä tytärtä siis kotoa ja viemässä siis illalla ruokailemaan tai muualla, niin arvaa mitä Sean Ben oli sanonut tälle kundille, kun niin he lähtivät sitä ovelta. No. Kaikki, minkä teet tyttärelleni, mä teen sulle. Se oli mun vastaus. Se oli se. No, Teemu ei ihan sanonut näin, mutta oli niin hyvä vastaus, että... Ja hei, kello pelasti. Se oli siinä tämä erä. Piip. Jatkoaika. Antsa, jatkoaika. Jatkoaika. Oletko valmis? No aina, isolla aalla. Mä haluan palata tähän vielä, koska olympialaiset on niin lähellä. Ja Mieto veikkasi, Juha Mieto, niin veikkasi, että Suomeen tulee 1 kulta ja se tulee Jasmi Joensuu tai Kerttu Niskanen. Iivolle hän ei veikannut mitalia ollenkaan. Jos kaikki nyt menee hyvin, ja tietysti siellä on Suvi Minkkinen, jos hän onnistuu suojautumaan tällä. Jos kaikki nyt menee hyvin ja kaikki onnistuu suojautumaan, sitten siellä on tietysti vielä jääkiekkoilijat ja joukkuelajia ja näin, niin Mihin sä nyt pyrit? Mä pyrin siihen, että kuinka tärkeää tämä suojautuminen oikein on, mitä ne tekee, mitä ne on aikanaan tehnyt. No hei, otetaanko jälleen meidän jo valtavaa suosittua saanut niin kuin puhelinosuus tähän? Okei, mutta kenelle? Älä soita mulle, en mä tiedä. Mä en soita sulle ja sä et soita, mutta en enää mulle Jos sä yhtään soitat, niin tää kertaa. lukee, että älä vastaa. Joo. Se haluaa taas Jos jotain. kerrankin soitat, niin mä en vastaa. No niin, hei mä soitan ainoalle henkilölle, joka tässä tapauksessa osaa tämän asian varmasti sanoa. Hän on hieno karpaasi. Kokeillaan saadaanko Isometsä kiinni. Okei. Koitas nyt. Osaatko käyttää sitä puhelinta? Haluatko semmoisen, missä... Terve Jari! Täällä on Antsa ja täällä on myöskin Saariluman Jaska. Ja meillä on, Jari, nyt tässä semmoinen ongelma, johon me halutaan asiantuntijan lausunto, että kun Suvi Minkkinen kertoi tästä kasvomaskin käytöstä ja kuinka tauteja voidaan välttää, niin lähdetään silleen pehmeästi liikkeelle, että miten sun aikana näitä tauteja vältettiin? Miten niin pehmeästi liikenne? No, koska meillä on tulossa hevikamaa täältä vielä. Älä hätäile, karpaasi. Kuule, kyllähän niitä silloinkin tietysti välteltiin, mutta jotenkin mulla on semmoinen tunne, että nykyään ollaan paljon varovaisempia ja johtuuko se nyt sitten siitä, että nämä nykyajan niin kuin sairaudet ja virukset niin on aika paljon äräkämpiä kuin silloin. Tietysti toi lääkärikoulutus on aika pahasti jäi kesken, mutta tämmöisiä päätelmiä olen tehnyt siitä. Mutta kyllä mekin silloin emme mitään maskeja käytetty, mutta esimerkiksi tämmöisiä varotoimenpiteitä oli, että kun mullakin oli uran loppuvaiheessa jo
jo sitten lapsiakin siunaantunut, niin ei meidän lapset koskaan päiväkodissa olleet ja että oli pakko pitää kotona. Yhden kerran kokeiltiin, että Eetu vietiin päiväkotiin ja se oli 2 viikkoa siellä ja mä tulin heti kipeäksi. Niin mä sanoin sitten vaimolle, että se oli muuten sitten viimeinen päiväkotireissu meidän pojalle ja näin siinä sitten kävi, mutta kyllä sitä silloinkin tosiaan varottiin ja kaupassa käyntejä oli silleen, että mä en käynyt kaupassa, vaan vaimo kävi kaupassa. Mutta saitko kuitenkin ruokaa? No sain joo ruokaa, että se odotin haarukka ja veitsi pystyssä siellä keittiön pöydällä, kun vaimo tuli kaupasta, mutta onhan tämä jotenkin tuntuu, että mennyt vähän niin kuin tarkemmaksi ja sitten nykypäivänä tuntuu, että jos on niin kuin pieni nuha, niin se on heti niin kuin terveysmurhe. Ja siihen aikaan vielä, kun mä hiilin, niin joku pieni nuha, niin silloin reenattiin ja kilpailtiin tämmöisellä ihan normaalisti. En mä tiedä, oliko se terveellistä, mutta näin tehtiin. Hei Jari, en mä voi noin sanoa. Pahoittelut. Joo, heijari. Hei, mä haluaisin Jari kysyä semmoisen asian, kun me on tässä keskusteltu tästä. Tämä liittyy vähän tähän, mutta ei kuitenkaan suoranaisesti. Niin olitko ennen kisoja selibaatissa? Siitä on niin kauan aikaa kuule, että ei muista. Mutta no kai nyt tommoset asiat muistaa. Tai mikä lasketaan selibaatiksi? Päivän tauko vai kuukauden tauko? No vastaa niin kuin oman tunnon mukaan. Tai oltiinko silloin ylipäätään, koska nykyään puhutaan kauheasti siinä, että Klæbo esimerkiksi on selibaatissa ennen kisoja. Ja sitten on kuitenkin todistettu, että se ei välttämättä auta mitään, niin onko se henkinen vai fyysinen juttu? No nyt on vaikea sanoa tähänkään yhtään mitään, mutta ei meidän aikana tuommoisista asioista edes keskusteltu. Ei toi tullut edes missään kahvipöytäkeskustelussa, edes hurtti-huumorikeskustelussa ei tullut esille, että olisiko tämä hyvä asia. Mutta tietysti kun pitkiä kisareissuja tehtiin jonnekin olympialaisiinkin Japaniin ja sinne mentiin jo viikkokaupalla aikaisemmin paikan päälle, niin voisi sanoa, että oltiin tietysti, mutta ei sitä millään tavalla niin kuin mä en edes muista, että kukaan olisi koskaan puolikkaalla lauseellakaan puhunut tämmöisestä asiasta. Tämä on näitä uuden ajan juttuja. No niin, tämä oli vastaus meidän tähän selibaattikeskusteluun. Joo, ja Jari, mulla on vielä yksi kysymys vielä. Tämä ei ole myöskään aseton kysymys, koska tämä on totuus. Eli tavallaan oliko sun aikana sitä, kun tässä on puhuttu paljon myöskin, me on nyt keskusteltu siitä, että arvokisossa jaetaan siis kymmenittäin kondomeja urheilijoille, niin oliko tämä sun aikana tämmöinen maan tapa, kun arvokisossa käytiin? No kun ei ainakaan, mä oon joskus lukenut tuon saman uutisen ja oon miettinyt, että kun ei mun aikana kyllä mitään kondomeja jaeltu, että Jos ne katsoo naamaa silleen, että toi ei ainakaan saa mitään, niin ei se tarvikaan. Todennäköisesti mulle kävi just niin, että toi ei tarvi. Rankkarit. Hyvä Antsa, sitten on edessä vielä rankkarit. Antaa tulla, niissä mä olen vahva kuin härkä. Yleisö on lähettänyt meille kysymyksiä. Ensimmäinen kysymys tulee ilmeisesti minulle. Miksi sitä multa kysyt? Saabbi kysyy kommentit Rangersin pelaamisesta. Tämä on muuten siis, nyt ollaan niin kuin historiallisessa hetkessä, juuri sä oot just niin kuin nykyinen toimittaja tai entinen toimittaja. Sä siis kysyt ja vastaat itse. Ole hyvä. Kyllä. Mä en osallistu ollenkaan tähän. Ole hyvä. No, tarviiko tähän nyt oikeasti vastata? Me ollaan niin kuin provosoivassa mielessä lähetetty tämä kysymys. Adam Fox ei valutti olympialaisiin, se oli iso pettymys. Oliko tämä sun vastaus? Oli. Mutta muuten Rangers nousee, niin kuin aina. Ja huomaatko, tämä tulee... En tiedä millä vuosikymmenen. Niin, tämä tulee molemmille. Noniin. Kassu kysyy, että jos teidän pitäisi valita koko Suomen urheilumaailmalle yksi johtaja, kuka se olisi? Koko Suomen urheilumaailmalle yksi johtaja, kuka se olisi? Toi on vaikea kysymys. Se on erittäin vaikea. Vastaa sä, kun mä vastasin äsken. Aha, sä heitit pallon niin kuin mulle. Joo, hyvä. Ja mä vastaan tähän niin kuin senioriteettia noudattaa, niin ainoa vaihtoehto on Kalervo Kummola. Rautakansleri. Rautakansleri. Niin, mutta siis Siis Kale se voi olla sen takia, Kale liittyy, mutta on hyvä tarina vielä, se kerki nopeasti kertoa tähän vaikka olla rankkareissa. Oltiin menossa Naganon olympiakisoihin ja me ei oltu Kalen kanssa juuri tuttuja silloin ja muuta, niin Kale tultiin lentokoneesta ja oltiin siinä lentoaseman pihalla, missä oli valtavan määrä busseja. Niin mä sitten taas siinä niin kuin väsyneenä ja suupiilet lerpallaan, niin sanoin Kalelle, että eikö löydy omaa bussia, minne menet. Arvaa, mitä Kale vastasi mulle.
Poika, opettele sinä ensin NHL-pelaajien nimet. Ja hän oli oikeassa. Hän oli oikeassa siinäkin. Kyllä. Eli vastaamme Kalervo Kummala. Vastataan nyt sitten Kalervo Kummala. Ehdottomasti. No niin. Hyvä Kale. Hyvä. Sitten Ilmari on lähestynyt, tämä on molemmille kanssa. Ilmari on lähestynyt meitä Instagramissa. Ilmari kysyy, kuuluuko frisbee-golf olympialaisiin? Tiedätkö lajin? No tiedän. Eihän se nyt kuulu ymmärtääkseni. Ei se tällä hetkellä kuulu, mutta pitäisikö, Ilmari varmaan tarkoittaa, että pitäisikö sen kuulua? No jos niin kuin vakavasti puhutaan niin lajikirjoa niin kuin lisäämällä, niin ilman muuta tämä olisi yksi vaihtoehto ja siinähän Suomella olisi hyvät menestymismahdollisuudet, mutta sitä ennen pitää valita olympialaisiin naisten yhdistetty esimerkiksi. Mutta vastaus siis Ilmarille, kyllä, tahdon, myötä ja vastaväänessä. Entäs sinä? Kyllä, jossain vaiheessa. Siellä on jonossa aika paljon lajeja ennen tätä frisbeegolfia. Mä oon sitä mieltä, että lajikirjoa kasvattamalla olympialaiset tulee värikkäämmät. Ja sieltä tapahtuu muutoksia, se on selvä. Hyvä kysymys. Ja sitten tulee Milla kysyy. Noniin. Milla kysyy. Jaska, mitä jalkapallo- tai jääkiekkojoukkuetta kannatat? No riippuu tietysti NHL:ssä se on aina ollut New York Rangers ja se on edelleen. Saako muuten kysyä miksi? Mä en tiedä. Se on ollut sieltä minä en käännä takkia. Ei minäkään. Arvaa muuten mikä mun jalkapallosuosikki, vaikka ei multa kysyttykään. Ollut aina. No. Manchester United. Aina. Manu. Forever. Joo. Aina. En käännä takkia. Joo. Mutta Mulla on Barcelona. musta se on se on Barca. Barcelona jalkapalloon liittyen. Se on Barca. Ja sitten varmaan SM-liigaan, jos mennään, jos sen voi sanoa tässä ottamatta kantaa liikaa, niin En Gong Altid on ollut mun joukkue. Mä selitän myöhemmin, mitä se tarkoittaa. Hyvä. Eli Milla, toivottavasti riittää. Se tuli vielä på svenska, niin se hyväksytään. Kyllä. Onko sulla vielä joku? Mulla on sulle. Anna tulla. Joo. Täällä vielä viimeinen kysymys. Jaana haluaisi tietää. Antero, olet tullut tunnetuksi Antero Mertarantana. Onko se oikea nimesi vai taiteilijanimi? Oliko se Jaana? Jaana. Jaana, kära Jaana. Mun on helppo vastata tähän. Mertaranta on niin harvinainen sukunimi, että niitä on tälläkin hetkellä Suomessa vain muutamia, joten se ei missään tapauksessa ole taiteilijanimi. Jos mä olisin aikanaan valinnut taiteilijanimen, niin se olisi ollut varmaan Ilkka Sysimetsä. Ai jaa, mä ajattelin, että se olisi ollut tohtori Syker. Ei, se olisi ollut Tutti Ritari. Kiitos. Vielä yksi. Martti viestittää Facebookissa. Aika hauskaa läppää ekassa videossa. Kiitos siitä. Onko tästä tulossa pitkäkin sarja? Oliko se Martti? Martti, voidaan sanoa sulle, että kysy samaa 6,5 vuoden kuluttua, niin katsotaan lentääkö läppä vielä vai lentääkö silloin laatta. Niin, ja luokitellaanko 6,5 vuotta pitkäksi sarjaksi? Nimenomaan. Eli hei, tähän voisi sanoa niin kuin sä sanoa semmoisen kauniin lopun. Mulla on hyvä ajatus mielessä. Kyllä, joo. Tämä tapahtui aikanaan jalkapallon MM-kisoissa ja silloin selostajat oli paikan päällä ja sitten oli tämmöinen niin sanottu varmistaja kotimaassa. Joo. Joka siis varmisti, että jos menee äänessä tai lähinnä äänessä on jotain ongelmia, niin hän tarttuu ruoriin siellä. No kävi sitten niin onnettomasti, että jätkät istui jalat pöydällä siellä ja todellakin tapahtui ongelma, eli meni ääniyhteys poikki. Niin tämä, joka varmisti tätä peliä, niin sillä ei ollut hajuakaan paljon peli on. Saatiin, että se tiesi, että ketkä pelaa. Niin tiedätkö, mikä oli hänen ratkaisunsa asiaan? Meillä meni hetki sitten ääniyhteys. Nyt ainoana toivena on se, että myöskin kuvayhteys katkeaa hetken kuluttua. Tähän on hyvä päättää. Kiitos Arto Merta. Kiitos käynnistä. Soitellaan. Ei soitella, mä en vastaa sun puhelullisiin.